Hei! Hei sinä! Ylläpidätkö verkkosivuja? Haluaisitko tietää, miten saisit verkkosivustasi nopeammat sekä säästäisit samalla rahaa? Hienoa! Normaalisti verkkosivuja pidetään Apache tai Nginx-pohjaisella verkkosivupalvelimella, joita on käytetty iät ja ajat. Nämä eivät kuitenkaan ole kovin nopeita, jonka vuoksi on kehitetty Lightspeed. Lightspeed korvaa meidän web-hotelleissa vanhat verkkosivupalvelimet ja luo jopa 30% nopeamman latausnopeuden verkkosivuillesi. Nopeus ei ole ainoa syy, mikä tekee web-hotelleistamme parhaan. Samalla kun Lightspeed hoitaa hommiaan, taustalla työskentelee myös automaattinen virusten torjunta, joka pitää sivusi turvassa. Tämän lisäksi sivuista otetaan myös automaattiset varmuuskopiot viikoittain. Eikö kuulostakin hienolle? Yleensä näistä pitäisi maksaa lisämaksua, mutta meillä kaikki kuuluu pakettiin ilman piilokuluja. Ei, tämä ei ole yhtään niin monimutkaista miltä se kuulostaa. Omat verkkosivut saat pystyyn yhdellä klikkauksella ja sen jälkeen voit aloittaa muokkauksen välittömästi. Sivupohjaksesi voit valita minkä tahansa työkalun suuresta valikoimastamme ja napsauttaa sivut pystyyn. Aloittelijoille me suosittelemme WordPressia ja SiteJit-verkkosivutyökalua. Verkkosivujesi rinnalle on myös hyvä saada omat sähköpostit. Se tekee sinusta heti uskottavamman sekä vakuuttavamman toimijan internetissä. Totta kai, tämäkin kuuluu pakettiin samaan rahaan. Verkkosivuja sekä sähköposteja varten tarvitset myös SSL-varmenteen, joka turvaa verkkosivusi haittaliikenteeltä. Kyllä, sekin kuuluu pakettiin samaan hintaan. Nyt kun ominaisuudet ovat kohdillaan, olet valmiina aloittamaan säästämisen ja ennen kaikkea sujuvuudesta nauttimisen. Viimeinen pahin vastustajasi on tietotekniikka ja sen aiheuttamat hankaluudet. Näistä pääset eroon avuliaan asiakaspalvelumme ansiosta, joka on puhelinsoiton päässä, kun kohtaat pelottavan IT-mörön. Me pidämme sinut turvassa ongelmilta, hitaudelta ja turhalta laskutukselta. Oletko valmis aloittamaan yhteisen seikkailumme? Paketin valinnassa suosittelemme seuraavaa. Minipaketti sopeutuu asiakkaalle, jolla on vain yksinkertainen sivu, jossa on yhteystiedot eikä mitään muuta. Aloituspaketti sopii pienyrittäjälle ja yhdistykselle, joka haluaa käyttöönsä paljon sähköpostiliikennettä ja normaalit verkkosivut. Peruspaketti sopii isolle verkkosivulle tai pienelle verkkokaupalle, jossa alkaa jo tapahtumaan. Tehopaketti sopii suurille verkkokaupoille, ja sitä pystyy toki vielä laajentamaan, jos tarve kasvaa suuremmaksi. Näillä eväillä olet valmiina aloittamaan säästämisen sekä verkkosivujesi uuden aikakauden. Mikäli sinulla on jo verkkosivut ja haluat siirtää ne meille, sekä pitit taivaalla ovat sinulle hebreaa, siirrämme verkkosivusi puolestasi meille kiinteään 50 € hintaan. Heräsikö kysyttävää? Soita meille ja jutellaan lisää!